No. Yleensä näissä peleissä tulee joku merkki, kun sä kuolet. No niin. Vai oot sä oikeesti noin tyhmä? Ei. Ei siis millään pahalla. Sä en nyt tajua. Mä en nyt tajunnut. Niin, et sä tajunnut. Ai! Mitä sä teet? Mä nukun. Sä nukut, Mua väsyy. kun me pelataan kauhupeliä. Tosi. Miksi vitus toi alarivi on vielä tossa? Mene pois. Menee pois. Sitä näyttöä. Ah niin. Mä olen idiootti. Niin. Nyt kamarasta. Hei, onks sun nauhoitus päällä? Nyt mä vasta huomasin. Onks se päällä? On. Ai paras vielä liikkuu. Joo, Vittu. You mad? Hurdur. What is hurdur? Ei. No en mä tiedä, kysy itse. Ei, ette aloita taas tätä. Lopettakaa nyt oikeesti. Tän pitäisi olla kauhupeli. Te pilaatte tän tunnelman kauhupelistä. Nee. Pelottavaa. Tosi pelottavaa, joo. Vitus niitä lappuja, ai tossa. Kuka vittu toi? Se näyttää jotenkin tutulta. Kuka vittu se on? Kyllä pelottava. 16 lappua. Edelleenkin. Niitä saa 2 kerran vaan. Tyhmä. Miksi se 8 plus 8 16? Sä oot 6-luokalla. Tiedät, että 8 plus 8 on 16. Mä tiedän, että 1 plus 1. Uploadit sille! Mä saan 2 kertotaulun mukaan. Ja 5 ja 10 ja 0. Mä osaan 1. Saatana! Me kuoltiin 1 lapun jälkeen. Tää on vähän aggressiivisempi kuin Semestrissä. Ja mikä vittu toi on? Sinne haluaa vessaan. Dear Grogman, oh, should I travel through the woods or should I not? Wishing I would. Mitä vittu? Ne osaa kerran. Mä olin silleen. Mua vaan järkyttynyt katse, ei mitään muuta. Sä oot niin hiljainen muutenkin. Kukaan ei uskonut tota. Et! Mikä pakkomiele sulla on vihaa silleen? Jatsi hänen. Mä tykkään. Kreatet, Mark, Stene, and Freid. Frau Burgers. Burger. Frau Burger. Hospikes. Hospice. Hospice. Hyi. Hospice. Onko se hospice vai hospice? Varmaan hospice. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nyt niitä on 8 pudotettu. Barbigar, hyvä peli. Mikä? Barbigar, se on paras peli. Löytyy 1001 peleistä. Mikä vittu se on? Se on just paras peli. Se on oikeesti. Se on oikeesti hyvä peli. Siinä on parhaat. Siinä on niinku sellainen Barbie, joka ajaa autoa. Se on pinkillä autolla. Sillä saa vetää tavoitteet. Siinä on Barbie, jolla ajetaan pinkillä autolla. Se on punainen se auto. Ja se vaihtaa koko ajan. Ai niin, se on punainen, se vaihtaa koko ajan välillä. Ja sit se mennään aina maasta toiseen. Tää on kyllä hyvä, kun ei tää pöytä ota tätä hiirtä, niin mun pitää liikuttaa sitä koko ajan ilmassa, niin tää nykii kivasti. Ai se on hyvä peli. Se on sellainen alaston... Käytävä. Siellä on alaston ukkoa ja pyörä jossain Etelämantereella. Mitä? Joo. Se ei oo Mitä te duunaatte? Pelataan hyviä pelejä, eikö tajua? Hyviä pelejä. Hyviä pelejä. Hyviä pelejä. Hyviä pelejä. En kyllä sanois kovin hyväksi tommosia pelejä. Hyviä. No oikeesti hyviä. No oikeesti hyviä. Mitä? Yksi lappu. Siinä on aina 2 lappua. No kun niitä on 2 riviä siinä yhdessä lapussa. Tässä pitää joku vitu runo tehdä. 8 plus 8 16. Taas se on se. Mä kuristan sen. Mä vihaan sua. Niin paljon. Mikä vittu toi on? Kieli on ihmisen vahvin lihas. Mä sulle kielet näytän. Kuin niin? Joo. Eihän se edes oo lihas. Onhan. Onko? Kieli on lihas. Eikö se tiennyt, että kieli on lihas? Eikö se oo sisäelin? Ei!
Vitun! Kieli on liha. Mitä? Vittu mikä ilme! Kieli on tahdon. Tässä on vähän niinku easter eggejä tässä pelissä. Kieli ja tahdon. Haluan. Onks tää niinku pari? Slenderin suihku. Siinä on hyvä peli. Slender the shower. Take a shower with Slender. Ei pidä huolta suihku. Älä. Mitä paska suihku siinä on? Paska. Mitäs huolta? No älä! Ei me se on. Kriipi toi ihan oikein. Meidän pitää muuten mennä tänne suuntaan. Täysin Taivas! Hei mä muuten tiedän kuka toi on yksi YouTuberi. Slenderin vahvat kädet sakaan seinään. En mä tiedä! Mun polvi on niin ihana. Linnean polvi on niin seksikäs. Mitä? Eikö mitä? Mitä? Eiku mitä? Unohtakaa toi. Mikä tulee? Slender on siellä ovella. Ei ikkunassa. Slender koputtaa oven, että päästä sisään. Taas se tekee. Morso! Slender tuli. Oi kato 3 lappua. Hyi helvetti, onks tässä on alkuperäisen pelin musiikki. Jaa. Tulin minä kaapista ulos. Ja arva mikä oli lopputulos. Sekosin vaimolta vintti. Kun olikin äijä hintti. No ihan vitun paskavaltaa. Tekit sen niin. Voi, se on niin turha ohjelma siis oikeesti. Antti No niin, siellä on panos pääset jatkoon! ja siellä on vielä Antti Kusiruisku lisäksi. No ei se laulaa. Niin siis yksi poika laulaa sen. Se laulaa mahdollisimman yksinkertaisen helpon laulusta. Sillä minä liikutuin sinä pääset jatkoon ehdottomasti tuolla ihanalla laululla. Sitten se menee aina kauhean säännöllä. Se menee aina, kun se sanoo, että Pekka sieltä voisi kipu 8 viikkoa alkaa itkäisen. Niin kuin jossain täällä tuulossa. Niin se on kyllä paras muuten American Idolissa siinä USAn Idolsissa. Simon Cowell. Se on niin vitun ilkeä niille kaikille ja se on hauskaa. Se näytti kerran yhden kesken. What? Joo, kun se oli silleen, että et pääsee, että mä voin vielä laulaa lisää. Tässä on vähän niinku referenssiä. Sit se oli niinku kun se, että nyt pääsee kuuseksi. Mä haluan laulaa vielä, se on kuin yritetty. Koko päivän kanssa vastaan sen, että se on kestänyt. Mä menen pois. Kova tyyppi kyllä se Simon. Mä laulan oopperaa. Mitä tapahtuu? Mä sain niin mä edes kattonut. Slender haluaa munaa. Mulla ei oo munaa Slender, mene pois. Vitu homo. Ei, vaan se haluaa kalamuuksia, se pitää. Mistä noi mokkapalatkin tulee? Tuo väsyttää. Oi 5 lappu. Paperi! Hyi. Moi. Mä kävelin. Mä olen tyhmä. Mä kävelin suoraan sitä päin. Miksi niin teet? En mä tiedä. Mitä vittuu? Pitäisikö mun lukea toi runo? Der Grobman. Oh, should I travel through the woods, or should I know wishing I would? For above me lurks within the trees. No one could hear my deathly screams. The palest man, the blackest suit, bigger than the tallest brute. Mitä? Mun pitää juoda. Nyt anteeksi. Älä kuole! Se yskii kaikki sisuskalunsa ulos. Se tuli nauhalle. Juo lisää! Pakko. Oh! Mikä vittu? Se on varma. 6 black arms will grab you up or stalk you till you just give up. A top hat bears upon his head, makes your soul fill up with dread. Mikä on top hat? Mä menen vessaan. No se on kiva tietää, että sä menet vessaan. Toppihattu! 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 Niin Uberfacepaa on kyllä. Toppihattu! Toppihattu. Hyi saatana oikeesti mikä peli. Oho mä nyt... Miksi mä nyt mun hiuksia irti jo?
Toppihattu on se pään päällä. Toppihattu.